ja kartteestahan Ford-Lakoidilla on hankaluuksia on, eivät sitä mä yleensä itseään siellä aivan kanteen siitä reunasta, mutta läki näytti menevän kyllä hienosti siitä rataa pitkin. Matkaa jäljellä on 70 metriä ja aivan hetkellä. Oli kai vaan, että näin. Miehestä vedetään tuonne, jotta vältytään haavereilta, niin miehestä vedetään tuonne takasuoralle asti, mutta maali on tässä etusuoralla valkoisen tolpan kohdalla, eli menee siitä katsomasta oikealle.